Se oli kiva vaihtelu. Et kyllä niinku saa, tai niinku piristi paljon. Ja sitten just se, että oli kiva tanssia naisen kanssa, että mä koen, että mä sain paljon uutta siitä, että hän pystyy niinku näyttämään nämä naiselliset liikkeet mulle. Et kyllä mä sain niinku paljon irti siitä. Oli paljon haasteita, koska rumba on tosi hidas. Ja sitten kun meidän naisilla on nämä korkkarit, niin siellä on niinku vaikea saada, just pysyä saada se tasapaino. Että tää oli kyllä niinku vaikein laji tähän asti. No, se on vähän niinku tavallaan hyvä, koska sit sä et voi miettiä sitä. Sit se on vaan, että näillä mennään. Että se ottaa stressi pois siitä, että pitää itse valita biisiä näin. Mutta just, että jos mä itse olisin saanut valita, niin olisin valinnut jotain muuta. Koska mä haluan vauhtia vaarallisia tilanteita. Nyt on ollut liian pitkä tauko, niin mä haluan ne nopeat tanssit. Aina mun lemppari. Luuletko sä, että sä saat tuleviin viikkoihin tästä viikosta? Tämän viikon harjoittelusta jotain uutta. Joo, siis ehdottomasti kyllä. Että just se, että niinku opin vähän enemmän niinku miettii siis naiselle, niinku miten se naisten vartalo menee, niin kyllä mä uskon, ehdottomasti. Hyvä. Tämä Anssinkaan, niin Anssi on kyllä tosi hyvä näyttää, mutta hän on kuitenkin mies, joka yrittää näyttää, miten pitää mennä. Niin on se helpompi sitten, kun sä näet, kun nainen tekee sitä, se pystyy paremmin niin matkia. Ahaa, ehkä just noin, tiedätkö näin. Joo. Niin, se oli kiva. Joo. Oikeesti hyötyy kaikista näistä niin kuin treeneistä ja lajeista, koska sitten kun mä esiinnyn ja laulan, niin yleensä mulla on joku show sit päällä ja tanssiaskeleita, niin sitten voi lisätä siihen vähän salsaa ja vähän salmaa. Tiedätkö näin, että kyllä mä uskon, että mulla on tosi paljon hyötyä tästä.